Kuoltiin kaikki vai? Joo, jäädyttiin vähän liikaa. Ja tuli selkää tässä. Te olis pitänyt huutaa koko. Se oli ihan hyvä, en mä tiedä. Siis mitä, eikö se mä kuulin ainakin koko? Vai olitteko te muka kuolleita? Aika kivasti oltiin. Joo, no, kyllä me viisina saatiin tapettua. Me tapettiin viista kyllä aika hyvin, aika hemmeetin hyvin. Se vaan meni. Se niinku hävis siitä. Niin se vaan hävis. Se jotenkin niinku liukeni. Kato nyt kuinka paljon niitä oli ja sitten niinku 9 kilpimiestä vastaan. Se meni hemmeetin hyvin tuo meidän rynnäkkö. Hemmeetin hyvin. Paitsi että me perkele olis pitänyt lähteä vähän aikaisemmin rynnäköimään ja sitten me, että ne ei olis noi galenit päässyt meidän kimppuun siitä sivusta. Sitten vielä toi linja murtu, meidän olis pitänyt olla jo 5 minuuttia aikaisemmassa niin kuin lanaamassa tätä reunaa tonne ja niitten selkeä. Nääkin yritti ihan samaa. Niin, no täällä, täällä se linja pysyi, mutta se oli, nää oli nopeampia. Se oli ehkä se ongelma. Tuolla on horttalippu. Ei mennä vielä sinne. Joo. Mä kans sanon. Mutta kenellä se oikein on? Se on kuolalaisen. Mikä on? Meidän lippu. Onks näet muka vieläkin hengissä? Iso lippu on kuolalaisen. Kuolleet pois kentältä! Asetit meidän hienosta Visnan tappaa. Meidän rynnäkkö. Se meni hyvin. Älyttömän hyvin. Todella. Hyvin rynnäköinti. Me tapettiin Visna tota ihan viimeisen miehen melkein. Siitä oli yllättävän vähän tänä vuonna. Niitä oli mitä viime vuonna 40 vuotta oli. Se oli totta, se meni hyvin kyllä. Mä aluksi vähän miettiä, että kannattaa tuosta jonkan varrasta lähteä mihinkään, kun se oli niin. Se, että oli sussi jo niinku ootti pitkän aikaa siinä. Niin ootti, joo, joo, joo. Ne pääsivät vasta silkään. Mä saan tapettua 2 silasta siinä. Joo. Mä ruvasin yhtäkkiä, ruvasi tuntua hirveitä paukkumista kypärän takana. Tälleen valahti tosta. Joo. Sitten toinen nenä. Joo. Tuolla on joku kaveri selkä, kun juostin joku, jonkun kaverin valoissa. Homma toimii, ei siinä mitään. Kun muutkin tekis omat hommansa, niin... ei meillä ole mitään hätää. Tää on älyttömän hyvä, että meillä on keihät ja jatkuvat. Se on älyttömän hyvä myös tää kompas. Vaikka toimii todella hyvin. Niin, vaikka keneen puolella oltais, meillä kuitenkin on aina se keihäs ja kilpi. Juu juu. Siinä oli huono puolella, meillä oli 4 jousta. Sillä on rintapaisessa koko panssa. Me otetaan kaikki, ettei tietysti ketään. Me heitä ampuu toinen kaksi, eikä 4 puolella, se on päällä. Ampuks toi ballista kertaakaan tässä? Se on ballista, mä en tiedä mikään se on. Hortat koilalla! Ees mun näkymä. Sori mun virhe, me ei ois pitänyt mennä, mutta mitä kävi muuten? Sos pääs selkään. Sit sossi tuli meidän selän takia, tää laita oli liian myöhä, 5 minuuttia. Joo. Hän teki sama kuin mitä me yritettiin. Mutta niin kesket tuli läpi paremmin. Joo, niin se oli odotettavakin. Siis oli tarkoitus, että laidat meni nopeasti, mutta täällä tapahtui joku jäätyminen ja se oli aika paljon mun piikkiin. Mutta tuli palautetta sossilaista, jotka on lyönyt teitä monia kuulemma niskaa ja te olette kääntyneet tappeleen takaisin. Mua heti lyödä vatsia. Joten ollaan tarkempia. Joo. Vähän on kypärät kaikilla, ei voi lyödä. Niin, meillä on kypärä. Niin. Niin kuin me mitenkään edes tulit kai meidät. En ollut katsomassa mitä teidän selässä tapahtui, mutta näin tuli palautetta ja herrasmiehinä kuunnellaan sitä ja otetaan apikseen. Joo. Mä en ole aika vaan kuka. Okei. Nyt on alkujännitys saatu pois, ensi kerran tapellaan paremmin. Ei, se meni hyvin toi rynnäkkö, se täytyy sanoa, että mehän tapettiin Visna ihan täysin. Komesko joku rynnäkö? Hyvä. Joo, se meni älyttömän hyvin, älyttömän hyvin. Mä menin täysin lukkoon sinossa, kun mä näin, että meidän kylki on auki kaleneille ja sossi juoksee ihan meidän kintereille. Et siinä vaiheessa, kun me elettiin ojaa sinossa, huomattiin, että sossi alkaa juoksen kimppuun. Ja... ois pitänyt vaan rynnäköinen. Niin mä ootin niin viimeisen päälle, että se Visna tulee jossossa sillä rynnäköllään kuitenkin, minkä ne aina tekee. Ei.
mun mielestä. Just se. Onks se? No, mä jouduin tekemään yksinäni rampurin näkö siinä kohtaa, mistä kalenit olisi päässyt muuten selkään. Ja tapoin jousimiehen lippumiehen on hurina, kun ne puhuttiin tuolle. Väittävät, että mä olin ottanut muutama asumus. Mä olin vielä tappunut yhdellä kädellä, en mä oon panssaripisteitä. Vastustaja tais voittaa tuon kuitenkin. Mut ei siin paljosta jäänyt paitsi. Hyvä Mättö, ei mitään vikkoa. Se oli hauska. Mä en tiedä, missä vaiheessa tuli selkää, että se oli kauhean rytäkkö, kun me vedettiin sen rynnäkkö, niin mä ajattelin joka puoli, sit niinku tökit itse tuolla keihään perällä jotain varmaan naamaa ja sit niinku ei mitään, pumppaat koko ajan. Mut sit jossain vaiheessa mä ajattelin, että nyt rupee niinku napsuus. Aha, okei. Joo. Kaksi joo, mutta se on tosi vaikea huomata, että sit silleen... Joo. Että vois yhtä hyvin, jos tulee takaa ne itekin, niin se sieltä vaan hakkaa tälleen, niin vetää tohon silmien eteen. Niin joo. Sieltä takaa, niin sit tump, niin kuin silleen toinen näkee se, jos on kypärä. Vaikea huomata, kolisee niin paljon muutenkin. Mm. Kyynärpäitä ja kaikkea sieltä takana. Niin. Onko sulla kamera tossa puheessa? Oh. Onko se ollut päällä? Se on päällä koko ajan. No onko sulla kumero päässä? Mutta en mä tiedä saaks mitään tolta, että se nähdään sit illalla. Mitähän sitten? Olis kiva päästä ampumaan pallosta. Tässä. Okei. Okay. Mikä kautta? Jaot saattaa vaihtaa. Tää just tämmönen ottimikin. Eli ihan kuuluu. Sille pysyy saa. Juhani!